Moi, tervetuloa tutustumaan maalaustaiteeseen. Eli moni mieltä maalaustaiteen vähän semmoiseksi niin kuin vaikeasti lähestyttäväksi. Turhaa sillä on kuitenkin mun mielestä semmoinen elitistinen leima. Eli tutustutaanpa hieman sitten maalaustaiteen historiaan. Maalaustaide on eräs kuvataiteen pääalueista. Arvioidaan, että ihmiskunta on maalannut kuvia 6 kertaa kauemmin kuin kirjoittanut tekstiä. Vanhimmat tunnetut maalaukset ovat luolamaalauksia, eli luolan seinille maalattuja kuvia, jotka usein esittävät eläimiä ja ihmisiä. Taidemaalarit maalasivat aikoinaan seiniä, kallioita sekä ruukkuja. Kankaalle tehdyt maalaukset, eli taulut, keksittiin keskiajalla ja ne yleistyivät käyttöön renessanssin aikana. Keskiajan Euroopan taidemaalarit keskittyivät aluksi lähes yksinomaan uskonnollisiin aiheisiin. Myöhemmällä keskiajalla ja renessanssin aikana tulivat mukaan maallisemmat aiheet, kuten maisemat ja muotokuvat. Renessanssi muutti taidemaalarin roolin. Keskiajan lähes anonyymistä taiteilijasta tuli vähitellen yksilöä sekä yksilöllisyyttä korostava käsite, ja maalaustaiteen teosten tekijä alettiin liittää maalauksiin. Mun nimi on Antti Minkkinen ja mä työskentelen tällä hetkellä Keran ateljeesäätiön työtiloissa. Mä oon siis kuvataiteilija. Maalaustaide on varmaan yksi vanhimmista ihmisen ilmaisumuodoista, eli jos me lähdetään sitten liikkeelle, niin luolamaalauksethan oli niinku semmosia, mitä luolamiehet teki joskus aikanaan. Eli maalaustaiteen lajeja on, mitä mä voisin nyt niinku yksinkertaisesti jakaa, niin on ei-esittävä ja esittävä, ja sitten suurin osa maalaustaiteen lajeista siis jakautuu öljyvärimaalaus, sitten tämä 50-luvulta akryylimaalaus ja sitten niinku tämä ehkä kaikista vanhin maalaus, eli vesivärimaalaus. Mun mielestä maalaustaide on siinä mielessä ihanaa, kun oikeastaan se ei sillä lailla niinku vaadi juuri minkäänlaisia valmiuksia, että kuka tahansa voi tehdä sitä. Ihan kirjakaupasta sä voit ostaa ne välineet, eli pensselit, värit ja pohja. Sä et muuta tarvi oikeastaan. Aikaisemminhan oli paljon vaikeampi, eli silloin värit tehtiin sillä tavalla niinku hiertämällä käsin, ja silloin oli oppipoika, kuka sen teki mestarille. Kyllähän niin kun nämä värit on just se, että akryylivärit, niin on tullut niin maalitus, se esimerkiksi spraymaaleja käytetään enemmän, mutta kyllä se niin useimmiten kuitenkin se on se, niin se tehdään käsityönä. Tietokone voi näytellä sellaista roolia, että voit niin tehdä ennakkoon jotakin suunnitelmia tietokoneella, sillähän on paljon helpompi tehdä. Ja voit tehdä mixed media, eli yhdistää sitä, mitä sä oot tehnyt tietokoneella. Eli jotkut saattaa tulostaa sen, mitä on tehnyt niin tietokoneella, niin kankaalle ja jatkaa sitä. Siinä on niin monta semmoista lähestymistapaa sitten. Esimerkiksi mun yksi ystävä on tehnyt sillä tavalla, että hän käyttää 3D-mallinnusohjelmaa ja tekee sillä niin sen suunnitelman ja sen jälkeen maalaa sen sitten siitä kuvasta. Taidemaalaamiseen pääsee ehkä helpoiten tutustua kuvataidekoulut, kaikenlaisia kursseja. No siis kouluissa varmaan on nämä kuvataidetunnit. Periaatteessa sen kanssa, mikä on tosi paljon helpompaa, on, jos haluat niin kuin mennä vielä syvemmin tähän kuvataiteen maailmaan, niin YouTubessa löytyy hirveän paljon kaikenlaisia opetusvideoita. Semmoisia esimerkiksi, että miten pohjistetaan kangas tai niin kuin miten tehdään kiilapuut ja tällaisia, niin ne on tosi hyödyllisiä. Aloittelija voi ostaa ihan niin kuin jotkut jonkinlaiset värit, siveltimet, pohjat ja sitten vaan siitä tekee, miltä tuntuu, että kokeilee ja katsoo, mitä siitä tulee. Useimmiten niin kuin siitä sitten, jos innostuu, niin voi jatkaa. Ja missään tapauksessa ei kannata pelkää mitään virheitä. Maalauksia kannattaa tutkia yleensä sillä, että rauhallisesti hiljentyy, katselee maalauksia ja antaa niin kuin niiden silleen puhua sulle. Tämä kuulostaa tietenkin vähän oudolta, mutta maalauksilla on vaan semmoinen hieno energia, että jotkut saattaa olla sellaisia, että sä saatat niinku hiljentyä sen edessä ja katsella vaan sitä, ja toiset ei sitten sulle puhuttele ollenkaan. Yleensä siis sekin, että mitä enemmän maalauksia sä oot nähnyt, niin sitten sulle alkaa kehittyä semmoinen maku, ja sitten oot nähnyt vaikka 1000 maalausta, niin sä voit jo sanoa, että mikä on semmoinen, mistä sä niinku oikeasti tykkäät. Maalaustaide on mun mielestä aika inklusiivista, vaikka sillä on semmoinen elitistinen leima. Eli ihan vaan silloin, kun galleria on auki, avaat oven, meet sisään, kattelet niitä töitä rauhassa.
Sun ei tarvitse kenenkään kanssa puhua mitään, sä voit hiljentyä ja katsella niitä töitä. Toinen tapa kans, mikä maalaustaiteeseen voi tutustua, on netissä on semmoinen kuin Contemporary Art Daily, missä näkee ulkomaisten gallerioiden näyttelykuvia. Ja siis Suomessa on tosi hyviä museoita, Kiasma, Emma, tää pääkaupunkiseudulla, niillä on ilmaispäiviä, niin pääsee ilmaiseksi. Muuten voi sitten koulun tai jonkun tuommoisissakin päästä sitten niin kuin tutustuu. Mehän ollaan niin kuin eletään semmoisessa ajassa, että on hirveän paljon kuvia meidän ympärillä. Niin maalaustaide on siinä mielessä ihan positiivinen, että pystyy niin kuin hiljentyä ja katselemaan jotain vähän pidempää. Maalaustaiteen mekka. No, mulle ainakin henkilökohtaisesti se on se Brooklyn, Williamsburg, New Yorkissa. Eli siellä on se, missä mun mielestä niin kuin tapahtuu tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin, jos me puhutaan niin kuin Euroopasta, niin Berliini. Vaikka Berliinikin on niin sanotusti gentrifikioitunut, eli se on, siitä on tullut kalliimpi ja semmoinen niin kuin hienostuneempi, mutta se on ollut pitkään semmoinen, mitä taiteilijat on suosinut. Ja halvat vuokrat ja hyvä galleriatarjonta siellä. Berliinissä on myöskin katutaiteille useampia gallerioita, että jos kiinnostaa tämmöiset ja niin kuin esittävälle taiteille. Et Suomessa ei niin kuin oikeastaan ole sellaista, niin kuin, että yksi taide, galleria katutaiteille täällä on. No, maalaustaiteen haastavuus, että sitä pidetään haastavana, niin mä ainakin jotenkin ajattelisin, että se johtuu siitä, että kun 50-luvulla tuli se abstrakti ekspressionismi ja tämmöinen niin kuin tasismi, että maalaukset ei esittänyt mitään, niin sitten niin kuin ihmisellä tuli semmoinen ajatus, että kun nämä ei esitä mitään, niin sitten ei niin kuin oikein ymmärrä, mitä nämä oikein niin kuin on. Niin siitä on jäänyt semmoinen niin kuin akateeminen, niin kuin elitistinen leima siihen, että ennenhän taidetta oli niin kuin joka seinällä, mutta mun mielestä niin kuin sekin semmoinen niin kuin leima, mikä sillä taiteella on joskus ollut, niin se on niin kuin kadonnut pois, että nykyisin ihmiset osaa arvostaa sitäkin, että on vaan maalaus, missä on vaan värejä. Maalaustaide on siinä mielessä ihanaa, että siellä voi olla sellaisia taiteita, jotka haluaa tehdä jotain poliittista juttua, mutta sitten taas on paljon sellaisia taiteita, jotka ei, niitä ei voisi vähempää kiinnostaa se, että he haluaa vaan tehdä jotain kaunista. Vinkki numero 1, eli Taidemaalariliiton teosvälitys, matalan kynnyksen mahdollisuus tutustua kuvataiteeseen kaapelitehtaalla maaliskuussa. Eli vinkki numero 2, galleriat, eli gallerioihin pääsee ilmaiseksi tutustua kuvataiteeseen. Vinkki numero 3, eli ihan reilusti avajaisiin sisään kävele, eli voit kävellä jaan johonkin avajaisiin sisään ja juttelet vaan reilusti taiteilijan kanssa, jos et sä oikein ymmärrä, mitä tässä niin kuin nää maalaukset esittää, että esimerkiksi niin kun sulla on vähän niin kun epäselvää, niin sit sä oot silleen, niin kun, että voisit sä kertoa vähän lisää, niin sit hän yleensä taiteilijat on kirjoittanut semmoisen tekstin tai jotain, niin jos ei sekään avaudu, niin hän voit keskustella, niin hän taiteilija yleensä kertoo sit lisää mielellään niin teosten taustasta ja valmistumisesta. Vinkki numero 4, eli kesällä on näitä tämmöisiä kesätaidetapahtumia, mitkä on yleensä taiteilijoiden kuratoimia. Mulle tulee itse nyt tällä hetkellä mieleen Mäntän kuvataideviikot ja totta kai kannattaa katsoa sieltä, missä paikallisesti asuu, että ne on yleensä ne tapahtumat on ilmaisia tai niissä on niinku pieni sisäänpääsymaksu. Vinkki numero 5, eli Hesari ja paikallislehdet. Eli niissä on yleensä semmosia niinku palstoja, että minne mennä tai mitä tapahtuu. Ja Hesarissa on yleensä lauantain semmoset niinku tärpit, että mitkä näyttelyt kannattaa kiertää.